Oikein hyvää tätä hetkeä ja tätä vuotta. Vuosi on tosiaan vaihtunut, joten tässä kohtaahan se on monella oikein semmoinen hyvä hetki lähteä liikkeen niin sanotusti tyhjältä pöydältä. Pöytä ei ole tyhjä. Ei olekaan, myönnän! Miksi sotket kaiken? Haluaisin nauttia tämän. Se on sinun elämäsi. Se kukkii kauniisti. Hän on kuivuvainen. Vain 9 lohkoa. Miten kestän vuoden? Tätäkö katsojillesi haluat tarjota? Entä tämä pasteija? Se on merkki. Aivan kylmä. Kuin elämäsi ja kanavasi. Entä jos minun tulee jana? Juon puolestasi. Minulla on ajatus. Se on minun. Kuljen ohitsesi. Pakene turhaan. Elämä on kuin ruuvi. Se voi olla lyhyt ja paksu. Se voi olla pitempi, tiheäkierteinen, tai vielä pitempi, harvakierteisempi. Yhdellä kierroksella mennään pitemmälle kuin toisella. Missä sinun naulasi on? Ne odottavat sinua. Kalenterini on vielä viime vuodessa. Menneisyys odottaa sinua. Jos vain katkaisen kaiken. He haluavat oletuksia. Minulta oletetaan liikaa. Ehkä palikkasi ovat hukassa. Suutari. Hän tietää. Lestini.